Morjesta, mä oon Kaukosen Ville. Tiesitkö, että Mika Salon 50-vuotisjuhlat vietetään tänä vuonna Kankaanpäässä? Vauhdin-festivaali. Siellä on kaikki ajoneuvoja, 2-pyöräisestä 4-pyöräiseen. Mä oon juontamassa siellä ja tää mun pinkki Nissani toivottavasti on kunnossa silloin taas. Ja vedetään kunnolla luisua siellä. Kankaanpään kaupunkiin noin 3 kilometrin katurata. Tällaista et ole koskaan nähnyt missään, ainakaan ilmaiseksi. 12. päivä aloitellaan illalla perjantaina varikkopileillä. Sen jälkeen mennään lauantaina aamukympistä iltaan asti. Ei mitään, ilmainen tapahtuma, koko perheen tapahtuma. Kaikki tervetulleita. Ole siellä tai olet kuutio. Tsekkaa vauhdinfestivaali.fi.